Hiiva siis tosiaan kuuluu eläinten ja ihmisten normaaliin mikrobifloraan. Ja se on niin kuin tietyssä asemassa siellä. Se syö ravinnon sokereita ja voi suhteellisen hyvin. Mutta sitten taas sen takia, että niin kuin normaali bakteerikanta voi hyvin, niin se hiiva ei pääse villiintyä. Mutta sitten jos käy esimerkiksi niin, että koira saa antibioottikuurin tai ihminen saa antibioottikuurin, joka vaikuttaa bakteereihin, niin ups keikkaa, sillä hiivallahan onkin yhtäkkiä hirveästi tilaa mellestää siellä. Eli ei ole mitään rajoittavaa tekijää, joka estäisi sitä lisääntymästä, jolloin se hiiva lisääntyy. Hiiva lisääntyy jakaantumalla, eli se käy useissa tapauksissa ihan hirvittävän nopeasti. Et se hiiva saattaa siis putkahtaa näkyväksi ongelmaksi ihan niin kuin päivissä, tunneissa, pahimmassa tapauksessa. Mutta sitten on myöskin semmoisia koiria ja ihmisiä, joilla se tulee ihan tavallaan tyhjästä. Ja silloin sen aiheuttaja onkin yleensä ruoka. Ja koska hiiva elää koiran elimistössä, sen tarvii saada se ruoka siellä koirasta. Ja koira käyttää, tai hiiva käyttää ravintonaan sokereita. Joko tärkkelystä, jonka niin kuin koiran elimistö pilkkoo sokereiksi, tai sitten ihan puhdasta sokeria. Puhdas sokeri on joissain tapauksissa pienempi paha kuin ne tärkkelykset, koska ne puhtaat sokerit imeytyy limakalvoilta, eli ne ei välttämättä ikinä päädy sinne suoleen asti, jossa se hiiva normaalisti elelee. Mutta sitten taas tärkkelykset, jotka koirakin joutuu pilkkoon, niin ne saattaa ehtiä sinne suoleen asti ruokkimaan sitä hiivaa. Ja siinä kohtaa, kun niitä on siinä ruoansulatuksen aikana niitä tärkkelysketjuja pilkottu pienemmiksi, niin ne on saatukin muotoon sokeri. Eli silloin kun sitten ne päätyy paksusuoleen, missä se hiiva asustaa, niin sitten siellä onkin valmista sokeria, joka ei ole ehtinyt imeytymään koiraan ja hiivajuhliin. Ei varmaan tule kauheena yllätyksenä, että aika usein hiiva on niin kuin hankalampi ongelma kuivamuonaa syövillä koirilla. Ja itse asiassa se on vähän omituinenkin asia, että sitä harvoin yhdistetään kuivamuoniin, vaan sitä yritetään myöskin hoitaa kuivamuonilla. Toinen ongelma on puuroruokailevat koirat. Eli se tulee ihan siitä, että koira on niin huono hyödyntää hiilihydraatteja, koska se on lihansyöjä. Ja sit hiilihydraatin määrästä yleensä noin puolet menee kuitenkin hukkaan. Ja se kaikki on silloin niiden hiivojen ruokana siellä maksusuolessa. Toisilla koirilla on niin vahva mikrobikanta, että se estää sitä hiivaa villiintymästä. Mutta itse asiassa tosi suurella osalla on niinku koko aika semmoista pientä töhnää. Ei semmoista, mikä häiritsisi niinku normaali elämä, mutta ei se koiran iho ja korvat ja tassuvälit, niin ei ne nyt ihan täysin puhtaatkaan oo. Tosiaan, paras keino pitkäjänteisesti hoitaa sitä hiivaa, on se ruokavalio. Oli kyse sitten minkä tahansa sortin hiivatulehduksesta ja missä tahansa. Eli se hiiva on kuitenkin aina perästi sieltä suolistosta, niin korjalta kun se kuulostaakin, että korvat töhnii, niin sen takia, että suolistossa on sieltä pienessä, niin se on. Niin vähennetään niitä hiilihydraatteja, joita sillä hiivalla on mahdollisuus hyödyntää. Eli yleensä se tarkoittaa sitä, että joko jätetään hiilari kokonaan pois, vaihdetaan kuivamuonan lihaan ja pienen määrän
kuitukin on hiilihydraatti, mutta sitten taas se on semmoinen hiilihydraatti, josta ei lähde sokereita, puhtaita sokereita. Eli niitä ei kyetä koiran ruoansulatuksesta pilkkomaan niin, että saataisiin irti sokereita. Jolloin se hiivakaan ei pysty hyödyntämään niitä. Ne toimii vain ja ainoastaan bakteerien kasvualustana, mikä sitten taas on yleensä hyvä juttu. Mutta silloin se tarkoittaa, kun hiiva hoidetaan, niin se tarkoittaa sitä, että valitaan tosiaan semmoinen kuidun lähde, jos se ei ole sulavaa hiilihydraattia juurikaan. Semmoisia on esimerkiksi parsakaali, jotka on ihan siis, kun ne kypsentääkin, niin nehän lähtee semmoiseksi säikeiseksi. Siitä näkee, että ne on tosi kuituisia. Pellava, rouheena, psyllium, ei oo sulavia hiilihydraatteja, hapankaali, green wine esimerkiksi. Ne on semmosia hyviä kuituja. Sitten samaten niinku naudan maha on semmoinen, mitä voidaan pitää niinku tietynlaisena eläinperäisenä kuituna, vaikka se nyt ei sitä olekaan, mutta se on sidekudos, joka tarjoaa tietynlaisille bakteereille siellä suolessa hyvän kasvualustan. Ja koska kyse on kuitenkin koiran, eli lihansyöjän suolistosta ja suoliston tasapainosta, niin se lihaperä tai eläinperäinen sidekudos on yleensä aika hyvä. Vähennetään sitä sulavaa hiilihydraattia. Lihassahan on hiilihydraatteja myös, mutta sitä on huomattavan paljon vähemmän kuin jossain kuivamaanassa tai puuroissa tai liljoissa. Kyllä sitä on, mutta sitä ei ole niin paljon ja koira pystyy ja hyödyntää sen ihan eri lailla. Lihassa on myöskin rasvaa, jota hiivat ei hyödynnä. Eli kun hiivalta poistetaan sitä ravintoa, jota se pystyy hyödyntämään, niin ihan samalla lailla pullataikinakin jossain kohtaa, niin kun se on syönyt kaiken, mitä se voi käyttää hyväkseen, niin se ei voi enää lisääntyä. Se on loppu, se lisääntyminen. Eli sitten on pakko ruveta jonkun kuolemaan. Eli hiivan määrä lähtee pikkuhiljaa vähenee. Ja sitten se taas niin kun palautuu siihen asemaan tietyksi osaksi mikrobikantaa, mikä siellä kuuluukin. Sitten taas jos tehdään niin, että lisätään hiilaria ja se mikrobikanta ei olekaan vielä ihan kunnossa, niin sitten se räjähtää käsi uudestaan. Sitten taas jos se tietynlainen tasapaino siellä on saavutettu ja koira on niin kuin muuten terve, niin sitten se koira ehkä kestääkin sen, että sitä hiilaria lisätään sinne hiukan. Jotkut ei kestä. Ihan täysin yksilöllinen juttu ja täytyy käydä kokeilemassa ennen kuin voi sanoa, että kestääkö vai ei kestä. Mutta kyse on siis hiilarimääristä ja laadusta myöskin. Ei välttämättä siitä, etteikö hiilaria voisi olla hiukan. Toiset kestää enemmän ja toiset vähemmän. Suolisto pitäisi saada semmoiseen kuntoon, että koiran vatsa voi hyvin. Niin kun tarkoitan sitä, että kakka olisi hyvä rakenteelta. Se ei saisi olla jatkuvasti löysää, koska sekin taas on epätasapainotila, joka häiritsee sitä bakteerikantaa. Ja mahdollisesti taas luo sitten uusia mahdollisuuksia hiivalle levinä. Eli kakan pitäisi olla kunnossa. Sen koiran pitäisi olla iloinen ja pirteä. Eli sille ei saa olla mitään vatsan väänteitä. Sekin voi tarkoittaa sitä, että siellä juhlii vääränlaiset bakteerit, jotka aiheuttaa möyrintää tai liian nopeat suolen toimintaa, liian hidastunut suolen toimintaa. Koira ei saisi ihan hirveästi pieräskellä. Koiran ei kuulu olla mikään metaanivoimalaitos.
vieraskelukin viittaa siihen, että se bakteerikanta ja ravinto ei ihan täysin kohtaa. Siellä juhlii siis semmoiset niin kuin mädättäjäbakteerit, eikä semmoiset, jotka polttaisi puhtaasti. Ja sitten niin kun se kakan väri myöskin pitäisi olla ja se tuntuma pitää olla ok. Eli jos se kakka on semmoista kellertävää tai valkoista, viittaisi siihen, että on liian paljon luita, okei. Ei siinä luumassassa hiivakaan elä, mutta ei siellä kyllä elä mitään hyvätkään bakteerit. Keltainen väri ja sitten semmoinen niljakas, liukas tuntuma voi kertoa siitä, että koiralla on ongelmia käsitellä rasvaa. Ja sekin niinku, se kertoo siitä, että ei siellä kuitenkaan olekaan kaikki ihan kunnossa, vaikka se muuten ehkä onkin rakenteeltaan ok se kakka. Ja sitten se ruoka, mitä koiralle syötetään, saisi sulaa aika hyvin. Eli pökäleiden pitäisi olla kohtuullisen kokoisia. Ei mitään jäniksen papanoita, mutta ei myöskään mitään norsunlejiä. Sekin, että jos sitä kakkaa tulee määrällisesti ihan hirveästi, niin se kertoo vaan siitä, että siellä on liian paljon sulamatonta. Ja todennäköisesti siinä sulamattomassa on mukana myöskin semmoista, millä juhlii vääränlaiset mikrobit. Myöskin ehkä sitten hiiva. Ja rustot on muuten yksi semmoinen, mitä kannattaa välttää. Rustoissa on paljon sokeria. Sen niin kuin ruston, nivelruston rakenteen vuoksi. Niin, niissä on hyvin paljon sulavaa sokeria ja hiiva tykkää niistä. Joo. Kakkaa on saatu kuntoon. Elimistön happamuuteenhan ei voida vaikuttaa. pH:ta voidaan niin virtsastakin esimerkiksi mitata. Tai verestä. Ja siinä on hienoista vaihtelua mitata. Itse asiassa virtsassa on laajempi vaihtelu kuin veressä. Veressä pH on hyvin tarkkaan säädelty, koska elimistön reaktiot ei pääse tapahtumaan kuin tietyissä pH-arvoissa. Eli se haarukka, missä asiat on hyvin, niin se on tosi pieni. Ja elimistöä säädellään. Ja se tapahtuu munuaisissa. Munuaisten kautta poistetaan sit joko emäksiä tai happoja sen mukaan, kumpia veressä on liikaa. Kuitenkin niin pääsääntöisesti ylimäärä poistetaan. Esimerkiksi jos se pH niin kuin virtsassa on emäksineen, niin sehän tarkoittaa sitä, että elimistössä on liikaa emäksiä, joita se munuaise poistaa virtsan kautta, jonka takia se virtsa on emäksistä. Jos me lisätään happoja, niin se pitäisi näkyä siinä, että myöskin virtsan pH laskee. Niin kun sitä happoa sinne lisätään, niin sillä on myöskin mahdollisuus vaikuttaa muualla elimistön nesteissä. Ja silloin se merkki yleensä, että jos sitä pH:ta seurataan niin kuin virtsan kautta ja sitä happoa riittää hiukankaan tuhlattavaksi sinne eritykseen, niin se tarkoittaa sitä, että ollaan oikeammilla jäljillä. Mutta yleensä itse asiassa lihan kautta se mahdollinen happojen puute siellä suolistossa saadaan niin kuin paikattua. Lihaa yleensä happamoittaa itsessään jo virtsaa esimerkiksi. Eli siitä tulee niin paljon happamia yhdisteitä siitä lihasta, että harvemmin tarvitaan happoja. Mutta kuitenkin munuaisten lisäksi on myös tiettyjä muita eritteitä, joihin ne havot siirtyy. On limakalvojen eritteet, naiset tietää tämän hyvin. Eli
C-vitamiini esimerkiksi vaikuttaa naisilla virtsatietulehduksiin ja hiivaan. Naiset voi käyttää piimäpesua hiivan hillitsemiseen ja koirillakin itse asiassa taas sui voi pestä piimällä. Piimä on taas hapan maitotuote, eli hapan. Sitten niin limakalvojen eritteet, eli sylki voi olla hapantaa, virtsa voi olla hapantaa. Jos siellä ruuassa ja mahdollisesti muuten niin kuin suolen limakalvojen eritteissä saadaan hiukan lisättyä sitä happamuutta, niin se voi edistää sitä hiivan häätämistä siellä, sieltä paksusuolesta sitten. Se on kuitenkin, elimistön pH:t on tosi, tosi tarkoin säädelty. Eli yleensä, tai mä ainakin itse uskon siihen, että vaikka niitä happoja lisättäisiin, niin se tulee jotenkin kiertoteitse se vaikutus, että se ei ole suora vaikutus, koska vaikka me lisätään ruokaan vaikka etikkaa, omenaviinietikkaa yleensä käytetään, tai molkosani tai muuta, niin sehän itsessään niin kun on miedompi happo kuin se, mitä mahassa on. Ja se sekoittuu siihen maan happamannesteeseen. Mutta se voi sitten taas omalta osaltaan myöhemmin suolistossa toimii jonkinnäköisenä probioottina. Kyllä niitä hapan tuotteita kannattaa käyttää. Se on mysteeri, miten ne toimii niin kuin happamuuden osalta, mutta on ne siellä kuitenkin. Samalla lailla C-vitamiini on happo, joka poistetaan yleensä, askorbiinihappo, poistetaan yleensä sieltä virtsan kautta. Eli kyllä sekin niin kuin yhdisteenä, ylimääräisenä, niin selviää sen ruoansulatuksen läpi.